pelataan peliä ja tällä hetkellä niin meillä on hyvä. Hyvä tilanne, että meillä on tapahtunut tulevaisuudessa valmiin sama tilanne, että aukessa heti 2-1 ja Lukkarin viime vapaana. Meillä myöskin pelataan pistää, mutta hienosti tulee kyllä apahtunut. Nyt pitää edelleen palloa, se menettää sen tällä hetkellä ja minä pääsen asemaan pääsee. Vähän ilmityttä reiteen